Mulla on yksi tarina, jolla mä halusin kertoa, että häviöt ei ole mitään, vaan se, miten niihin asennoituu. Mulla oli ihan ensimmäisiä kisoja. Yksi tärkeä kisa Suomessa itselle silloin ja ottelin kaikki ottelut siellä siten, että hävisin jokaisen. Ja tästä mä olisin voinut lannistua, mutta mä päätin, että mä enää koskaan häviä kaikkia mun otteluita. Ja pidin itselleni yksistään kotona räsynukkeen heitelle monen tunnin treeniin. Ja treeni ei ehkä ollut niin tärkeä lopulta tässä kehityksessä, vaan se asennemuutos, että mitä pitää tehdä, kun tulee häviö, niin lisää treeniä vaan, että kyllä se sieltä tulee. Seuraavissa kisoissa mä olinkin sitten jo hopeamitalilla.